Moi kaikki! Tänään mä ajattelin, että mä kuvaan 150 tilaajan spessun. Eli seuraajat päättää päivän. Eli mä kyselin nyt IG:ssä, että mitä te haluaisitte, että mä tekisin tänään. Ja mä en nyt tiedä, onko sinne tullut mitään, mutta katsotaan. Ja joo, kiitos 150 tilaajasta, koska se on paljon. Joten joo, kiitos siitä. Ja nyt katsotaan, että mitä mä teen tänään. Okei, tänne on tullut nyt eka, eli me ulos ottaa kuvia petseistä. Ja se on hyvä idea, koska mä en ole vielä ollut ulkona, niin mennään ulos ottamaan vähän kuvia. Tosiaan tein tällaisen kauniin kyselyn, että kummista petseistä mä otan kuvia. Ja nyt pitää vähän odottaa teidän vastauksia. Okei, näitä vastauksia ei ole vielä ehtinyt tulla hirveän paljon, mutta tässä on nyt 4 ääntä tolle, näille ja 1 ääni näille pienille kissapennuille. Eli se näyttää siltä, että mä nyt otan näistä kuvia, koska mä en nyt enää jaksa odottaa noita vastauksia, niin mennään vaan ottamaan kuvia nyt näistä. Joo. Okei, mä nyt tulin tänne ulos ja hyttyset kiusaa mua. Ja tässä puussa roikkuu joku tällainen juttu. Ja tämä on varmaan joku kissan, ei kun koiran hihna-asia. Niin mä sain nyt sitten hyvän idean, että otetaan siitä jotain kuvia. Niin joo, mä nyt laitan tän vaikka näin tähän. Joo. Mä nyt otin jotain kuvia ja nää hyttiset oikeasti tappaa mut, joten mun pitää etsiä joku paikka, missä ei ole niin paljon hyttisiä. Joo. Okei, tänne on tullut vähän lisää näitä ehdotuksia, eli tässä on esim. Että maista jotain uutuusherkkua, niin kohta mennään Alepaan. Joo. Ja mä luokittelen sen silleen, että maistan jotain, mitä mä en ole ennen maistanut. Eli sen ei pakko olla uutuusherkku, koska joo, mä en tiedä löytääks mä niitä sieltä, mutta mennään Alepaan, koska Alepa on hyvä paikka. Okei tyypit, mulla on tason euro, joten mun pitäisi nyt tällä saada jotain ostettua. Ja tulin siis tosiaan takaisin sisään, koska mun piti tulla syömään, mutta nyt mennään. Joo. Mä nyt ostin tällaisen ja joo, sanokaa jos ootte maistanut, koska joo, mä en tiedä miltä tää maistuu, mutta se näyttää hyvältä, koska siinä lukee karamell. Joo. Eli maistetaan nyt tätä. Tää on hyvä. Niin, tulin taas sisälle. Mä nyt rupesin piirtämään jotain ja mä tosiaan laitoin sellaisen kyselyn taas, että mitä mä piirtäisin, mutta mä en ole vielä saanut mitään vastauksia, joten sitä odotellessa mä nyt piirtelen jotain tosi kaunista. Että joo. Okei, tonne on nyt tullut pari, eli piirrä ihminen ja piirrä sun maskotti. Ja mä ehdin piirtää vaan toisen niistä, joten mä ajattelin, että mä piirrän ihmisen. Ja joo, mä oon nyt tuohon piirtänyt jotain tommoista aika hirveätä. Ja joo. Eli joo, piirretään nyt joku ihminen ja okei, mulla on vielä vähän aikaa, joten mä ajattelin, että mä kuitenkin piirrän vielä tän mun maskotin, koska mulla ei ole mitään muutakaan tekemistä. Okei, mä en nyt oikeasti jaksa panostaa tähän ollenkaan, joten onpas hieno. Joo. Okei,
Okei, kello on nyt 20.50. Ja mä ajattelin nyt lopettaa tämän videon, koska mulla ei ole enää mitään, mitä mä ehtisin tehdä. Joten, joo. Kiitos tosi paljon 150 tilaajasta. Ja kiitos kaikille, jotka on tilannut mun kanavan ja tälleen. Joo. Mulla ei varmaan ole tässä nyt mitään muuta sanottavaa. Joten nähdään ensi videossa ja joo, hei hei!